No niin kuin edellisellä videolla lupasin, niin käyn tällä videolla läpi tämmönen lyhyt ja helppo vinkki, mikä kaikkien reserviläisten tulisi tietää ja käydä sitten tekemässä. Eli se on ihan tää, että käy päivittäin omat tiedot tänne suomi.fi-rekistereihin. Ja se tapahtuu ihan niin helposti, että eka käydään täällä tunnistautumassa, ja tunnistautuminen tapahtuu ihan normaalisti verkkopankkitunnuksella tai sitten mobiilivarmenteella. Ja sen jälkeen käydään täältä omat tiedot osiosta päivittäin ja katsoin, että ne rekisteritiedot on ajan tasalla. Eli täältä esimerkiksi henkilötiedoista sieltä löytyy sitten esimerkiksi se nykyinen kotiosoite. Kannattaa olla se ajan tasalla, että tietää, että tulee sitten kutsut ja käskyt oikeaan osoitteeseen. Ja sitten sieltä löytyy esimerkiksi ammatti, eli jos nykyinen ammatti on joku semmoinen, mistä puolustusvoimat voi hyötyä, esimerkiksi lääkäri, niin se voi sitten vaikuttaa siihen omaan sijoitukseenkin. Sitten täällä on näitä muita tietoja, esimerkiksi ajoneuvotiedot tai ajokorttitiedot voi olla semmoisia, millä puolustusvoimilla voi olla käyttöä, eli jos olet hommannut siviilissä enemmän kirjaimia siihen ajokorttiin, niin ne on hyvä käydä katsoa, että ne on siellä ajan tasalla, että puolustusvoimat saa ne tiedot. Ja sitten täällä on esimerkiksi niin opiskelutiedot, eli tosiaan jos on opiskellut jonkun semmoisen tutkinnon, mistä on sitten hyötyä, tai voi olla hyötyä puolustusvoimille, eli että se voisi vaikuttaa sitten siihen omaan sijoitukseen, niin kannattaa käydä katsoa, että se on täällä ajan tasalla. Eli puolustusvoimat saa täältä rekistereistä sitten niitä tietoja, ja niin kuin tässä on pari kertaa sanonut, niin osa näistä tiedoista voi olla semmoisia, että ne voi vaikuttaa sitten siihen sijoitukseen. Eli käykää kaikki päivittämässä tiedot, katsomassa, että ne on ajan tasalla. Siihen ei kauan mene. Ja nähdään sitten ensi videolla.